Morjensa taas. Tässä on taas muutama päivä mennyt, ettei ole mitään tullut. Laitettu videota. Tämän härvelin kanssa tässä hiukan touhuillu. Pientä sipistelyä tämän vasemman etupyörän olkatappikulmaa sain korjattua. Aurauskulmia vähän niinku kohdille, ettei toi pyörä ole ihan kenollaan. Sitten täällä pellin takkaa. Täällä kytkimen työsylinteri, pääsylinteri. Sen käytiin auki ja sitten tämä toisen jarrusylinterin. Ne oli vähän niinku jumiin ruostunut. Niin sain ne pelittämään sekä myös tää kytkimen työsylinteri. Tää oli täällä aikaisemmin toi ilmaruuvi alaspäin asennettu. Mä muutin sitä kiinni nyt hiukan, että sain sen käännettyä niin kuin oikein päin. Nyt pelittää kytkin. Edes on jarrut. Että on ainakin hiukan jotain jarruu. Sitten oli tää kaasu. Weberi, mikä se nyt olikaan malliota. Niin. Tää oli toi noin, niin täällä oli joku ihme jousi täältä tänne kaasuläppäjuttu. Auttaisiko toi ottaa lampun valo hiukan? Niin, kun ryyppy laitto päälle ja noin, niin tää ei pelittänyt. Tää puuttu tämmönen tanko, mä tein 2 mm hitsauspuiko sit tohon tommosen tankoon. Hiukan sitä sai zoomailla, että toi noin, niin tuli sopivan mittaiseksi, kun ryyppy vettää päälle, että se vetää hiukan tuolla myös kaasun päälle. Ja sit taas, et ryyppy päällä olles, niin et toi kaasu toimii. Tuossa oli hiukan pähkäily tuossa, et millään toi lipstaakin, onko se ei ollut. Siellä on joku seppä käynyt aikaisemmin ropaamassa ja osit puuttuu ja koottu miten koottu. Mut eiköhän tää tästä pikkuhiljaa paremmaksi muutu tota noin, niin et jos ehkä huomenna vaikka, tai no ehkä ei huomenna, katsotaan nyt tämmösiä peltilätkiä mulla on tuolla muutama 100 kappaletta. Tässä varmaan tehdään takavanteisiin uudet keskiöt, kun toi renkas hiukkasen niin kuin tuolla on niin kuin tonne ketju vasta hinkkaa. Niin, että jos saisi 10-20 milliä tuohon noita renkaita ulommas molemmin puolin, kaikki 4 takarengasta. Sama vaihtaa hiukan karkeampi kuvioiset näiden kesäkummikuvioisten tilalle. Tuolla on 4 kappaletta semmosia noin 5 mm pinta oleviin lähes nastattomia talvirenkaita, jos semmoset pistäis tähän taakse. Mutta tämmönen pikkutilanne katsaus tähän kohtaan nyt välillä taas, niin perkutson, niin odotellaan osia ja samoin kuin tuohon tomakiloona osa tuohon verkstaakin. Mutta tätä nyt tässä on hiukan nyppinyt sitten tätä
64 härpäkettä, kun ei oikein niin kuin silleen mitään muuta on päässyt niin kuin etenemään touhuissa. Niin. Mutta tästä ehkä tulee sitten jotain ajovideoa mahdollisesti ehkä, jos hyvin käy. Tai sitten sen näkee sitten. Mut kyllä toi kanssa nyt olisi tarkoitus ihan lähipäivinä päristellä tuossa hiukkasen, testailla vähän maasto-ominaisuuksia ja silleen. Mut me palailemme aiheisiin, mitä kaikkea tuossa sitten onkaan. Tällä kertaa taas heippan daalesta.